Tervetuloa sijoittamisen uudelle aikakaudelle. 4 vuotta sitten Nordnet mullisti sijoitusmarkkinat lanseeraamalla superrahastot. Nyt teemme sen taas. Tuomme yksityissijoittajien saataville sijoitustuotteen, joka on ollut aiemmin vain superrikkaiden ja instituutiosijoittajien saatavilla. Nordnet Smart-salkkujen etuna on se, että ne on kehitetty tuottamaan tasaisemmin ja paremmin kuin perinteiset rahastot. Mutta kuinka se on mahdollista? No, lähdetään tarkastelemaan tilannetta perinteisistä rahastoista. Yhdistelmärahastojen myyntivaltti on yleisesti matalampi riski sekä hajautus korko- ja osakemarkkinoille. Tämänkaltainen tasajako osakkeiden ja korkojen välillä jakaa kyllä sijoitetut varat omaisuusluokkien välillä tasan, mutta johtuen suuresta tuottoerosta omaisuusluokkien välillä, itse asiassa tuotoista ja riskistä tulee peräti 95% osakkeiden puolelta, sillä osakesijoituksiin liittyy keskimäärin 3 kertaa suurempi riski kuin korkosijoituksiin. Osakerahastot taas tuottavat keskimäärin yhdistelmärahastoja paremmin, mutta niissä hajautus nojaa vain yhteen omaisuusluokkaan. Osakkeiden arvon heilahtelua kuvaava volatiliteetti on ollut keskimäärin yli 15% viimeisen 100 vuoden aikana. Käytännössä osakemarkkinoiden heilahtelu voi olla vielä huomattavasti suurempaa, sillä esimerkiksi Suomessa nähtiin 90-luvun lamassa, IT-kuplassa ja finanssikriisin aikana noin 70% lasku. Volatiliteetti eli riski osakesalkuissa siis vaihtelee ajan myötä, mikä voi aiheuttaa unettomia öitä omien säästöjen tuottokerran osoittaessa kohti kaakkoa. Tilastojen valossa osakkeisiin pitääkin olla valmis sijoittamaan 10 vuosiksi, jotta sijoitukselle saadaan positiivinen reaalituotto. Smart-salkuissa sen sijaan sijoitukset hajautetaan ympäri maailman eri omaisuusluokkien riskien tasapainottamiseksi ja tuottojen maksimoimiseksi. Smart-salkkuja on 3 erilaista: 5, 10 ja 15. Numerot kuvaavat tavoiteltua riskitasoa eli kurssiheilunnan maksimimäärää. Smart 15-salkukin siis tavoittelee keskimäärin osakemarkkinoita matalampaa riskiä. Kaikki salkut tasapainotetaan automaattisesti joka kuukausi, jotta ne vastaavat tavoiteltua riskitasoa. Voit siis nukkua yösi rauhallisemmin silloinkin, kun markkinoilla on turbulenssia. Osakesijoitukset ovat olleet pitkäjänteisen yksityissijoittajan ykkösvalinta, koska ne tuottavat hyvin pitkällä aikavälillä. Myös pörssilistatut kiinteistöyhtiöt, eli reitit, ovat tarjonneet hyviä tuottoja pitkällä aikavälillä, minkä vuoksi kiinteistösijoitukset tehdään niiden kautta Smart-salkuissa. Korkosijoitukset taas tarjoavat maltillista tuottoa matalalla riskillä ja hyödykkeet tasapainottavat salkkua silloin, kun markkinoilla on epävarmuutta. Hyödykekoriin kuuluu muun muassa kulta. Tuotto ja riski kulkevat käsi kädessä. Esimerkiksi osakkeissa on suurempi riski ja suurempi tuotto-odotus, kun taas koroissa riski sekä tuotto-odotus ovat matalammat. Tarkastellaan näiden suhdetta esimerkin avulla. Oletetaan, että osakesijoitus on tuottanut keskimäärin 10% vuodessa ja sen volatiliteetti eli arvon heilahtelu on ollut keskimäärin 20%. Eli yhtä riskiyksikköä kohti on saatu 0,5% tuottoa. Kun taas korkosijoituksessa tuotto on ollut keskimäärin 5% vuodessa ja sen volatiliteetti on ollut keskimäärin 5%. Eli yhtä riskiyksikköä kohti on saatu prosentin tuotto. Näin voidaan todeta, että koroissa riskituottosuhde on parempi. Tällaisiin omaisuusluokkiin sijoittaminen olisi tehokkainta, mutta se vaatisi paljon pääomaa, jotta saadaan sama euromääräinen tuotto kuin osakemarkkinoilta. Smart-salkut ratkaisevat tämän ongelman sijoittamalla vipua käyttäen matalariskisempiin omaisuusluokkiin. Tässä esimerkissä voidaan vivuttaa korkosijoitus 3-kertaiseksi, jolloin sen tuotto-odotus ja riski nousevat 15%. Tästä huomataan, että vivutettu korkosijoitus tuottaa paremmin kuin osakesijoitus, vieläpä matalammalla riskillä. Kun tarkastellaan toteutuneita omaisuusluokkien tuottoriskisuhteita, voidaan havaita, että matalariskisemmissä omaisuusluokissa, kuten koroissa ja kiinteistöissä, saadaan osakkeita parempaa tuottoa otettua riskiä vastaan. Tämä on Smart-salkkujen korkeiden tuotto-odotusten salaisuus. Sijoitukset hajautetaan useaan eri omaisuusluokkaan riskien pienentämiseksi ja vivun avulla saadaan parempia tuottoja kaikista omaisuusluokista. Eli kertauksena. Smart-salkut tarjoavat perinteisiä rahastoja tai indeksisijoittamista parempia tuottoja pitkällä aikavälillä, laajan globaalin hajautuksen omaisuusluokkien välillä sekä omaisuusluokkien sisällä, sekä aktiivisesti hallinnoidun tasapainotetun salkun, joka heiluu osakemarkkinoita vähemmän. Smart-salkut ovat siksi kokonaisvaltainen sijoitusratkaisu, joka sopii sijoitussalkun ainoaksi sijoitukseksi tai osaksi laajempaa salkkua. Tee verkossa digineuvonta, joka suosittelee sinulle sopivaa Smart-salkkua ja aloita älykkäämpi säästäminen jo tänään.